Talon takana, niin se on ammattikoulu, se kolme, numero kolme tuolla. Niin. Sitten voi paljon vettä, kun katsoo joka paikasta, kun se katsottiin. Jo pelkä joka näytöstä sä näet, että aina on, on järvi. Tässä ei, katsopa. Nyt sä näet, että tää pyörii. Kato, vertaa tohon noin sitä. Ja nyt me mennään eteenpäin. Ei voi katsoa tuonne reunaa.